oikein aurinkoista hellepäivää ja lämpimästi tervetuloa omasta puolestani Lähienergialiiton tilaisuuteen otsikolla Vauhtia kansalaisten energiayhteisöihin. Mun nimeni on Saara-Sofia Sirén, olen toisen kauden kansanedustaja ja eduskunnan energiaremonttiryhmän aktiiveja sen käynnistämisestä alkaen. Tällaisina lämpiminä kesäpäivinä varmaan monella meillä on noussut mieleen myös huoli ilmaston lämpenemisestä. Tässä keskustelussa me keskitymme siihen, mitä itse kukin meistä myös kuluttajana voisi tehdä, minkälaisia ratkaisuja yhteisöllisyys voisi tuoda energiamurroksen edistämisessä ja sitä kautta ilmastonmuutoksen torjumisessa. Ilmastonmuutoksen torjunta, energiatehokkuuden lisääminen, puhtaiden ratkaisujen edistäminen, nämä on kaikki asioita, jotka edellyttää sitä, että ihmiset voi itse osallistua, olla aktiivinen osa sitä ratkaisua. Tällä hetkellä on kuitenkin niin, että meidän sääntely, lainsäädäntö osaltaan rajoittaa sitä, että miten ihmiset vois yhdessä näitä asioita edistää. Siksi tehokas keino, jota ei vielä parhaalla mahdollisella tavalla ole pystytty hyödyntämään, on yhteisöjen muodostaminen, jolloin yhteishankintoja energiamurroksessa pystyttäisiin paremmin hyödyntämään. Tähän asiaan on kiinnittänyt huomiota myös eduskunnan talousvaliokunta, joka on mietinnössään todennut, että energiayhteisöt tulisi määritellä ennemminkin mahdollistavalla kuin rajoittavalla tavalla. Ja talousvaliokunta on myös pitänyt energiayhteisöjen potentiaalina merkittävänä tämän energiajärjestelmän kehittämisessä. Näistä aiheista me puhumme tänään. Meillä on asiantuntijajoukko koolla ja omalta osaltani odotan erityisesti vastauksia siitä, että miten tästä sääntelystä voitaisiin tehdä nykyistä paremmin nimenomaan mahdollistava eikä niinkään rajoittava. Meillä on laaja-alainen eri sidosryhmiä edustava kokoonpano tässä keskustelussa. Puhutaan tarpeista, puhutaan kokemuksista ja parannusehdotuksista. Meillä on keskustelemassa Lumituuli Oy:n hallituksen puheenjohtaja Mikko Jalas, Eeva Heiskanen Helsingin yliopistosta, Eleniasta Sanni Harala, Pertti Järventausta Tampereen yliopistosta, MTK:sta Anssi Kainulainen ja Kiinteistöliitosta Petri Pyls. Oikein lämpimästi tervetuloa teille kaikille. Jokaisella keskustelijalla on ensin oma puheenvuoro, jossa he edustavansa tahon näkökulmasta käsittelevät tätä meidän teemaa, näiden energiayhteisöjen mahdollisuuksia ja potentiaalia tämän energiamurroksen edistämisessä. Ja tämän alustuspuheenvuoron jälkeen sitten käydään jokaisen kanssa erikseen lyhyt keskustelu, jossa minä kerrankin poliitikkona pääsen esittämään kysymyksiä ja asiantuntijapanelistit sitten vastaa. Oikein lämpimästi odotan tätä keskustelua ja eiköhän me aloiteta. Annetaan puheenvuoro meidän ensimmäiselle vieraalle Lumituuli Oy:stä. Mikko, ole hyvä. Kiitos ja kiitos kutsusta tulla mukaan. Lumituuli Oy on positiivinen kansalaistarina Suomesta, joka on jatkunut nyt 20 vuotta. Meillä on tällä hetkellä 1200 osakasta osakeyhtiössä, joka omistaa ja operoi kahta tuulivoimalaa. Ja oikeastaan meidän niin se kantava ajatus alussa oli, että halutaan luoda mahdollisimman suora kanava ihmisille vaikuttaa siihen, että miten suomalainen energiajärjestelmä kehittyy. Ja 20 vuotta sitten tuulivoimaan ei uskonut juurikaan isot toimijat vielä siinä vaiheessa ja silloin on semmoisen kansalaisaktiivisuuden aika, jossa voidaan lähteä tekemään asioita vähän toisesta näkökulmasta, yrittää muuttaa maailmaa semmoiseksi, jonka kaltaiseksi me halutaan sen muuttuvan. Tämä on niin voimaannuttava kokemus. Mä oon saanut olla mukana hallituksessa pitkään, mutta myöskin kuullut paljon positiivista palautetta sieltä rivijäseniltä tai rivikanssatekijöiltä, joita meillä siellä on. Ja tietenkin tämä on mahdollista tälläkin hetkellä ja pitää miettiä, että mitkä on niitä asioita, johon tämän tyyppisen kansalaisaktivismin pitäisi pystyä
meitä viemään ja mihin voisi kurottaa ja mitä se edelläkävijyys on. Että mä oon nähnyt Lumituulessa monenlaisia edelläkävijyysaspekteja tai muotoja, että me ollaan jouduttu ihan oikeasti tekemään töitä hallinnon, sääntelyn, regulaation kanssa. Me ollaan jouduttu käymään ikään kuin painavaakin keskustelua siitä, että millä ehdoilla tuulivoima voi vaikka verkkoon liittyä. Nämä on nykyisin ihan vakio asioita, ne on ratkaistu jo, mutta ne ei ollut sitä 20 vuotta sitten. Sitten siellä on sen tyyppistä edelläkävijyyttä, että se on aika yksinäistä toimintaa. Että mä oon nähnyt Lumituuli Oy:n hallituksen toimintaa ja toimitusjohtajia, jotka on tavallaan, yhtiössä ei ole töissä kuin yksi henkilö ja hän on tavallaan yksi, joutuu kantamaan aika paljon vastuuta. Ja siinä tietysti tämmöiset niin kuin verkostoitumismuodot ja se, että me voitaisiin niin kuin yhdessä oppia ja tukea toinen toisiaan niiden aloitteiden sisällä on tosi tärkeää. Mut kaiken kaikkiaan onnistunut hanke, saatu asioita ratkottua, mun mielestä saatu nimenomaan tämmöistä ideaa siitä, että kansalaiset voi suoraan olla vaikuttamassa, eikä niin, että ollaan yksin kuluttajina, vaan myöskin yhdessä, että se on se yhteisön näkökulma. Tässä tapauksessa on ollut aika muodollinen, se on osakeyhtiö, mutta se henki on ollut se, että meillä on yhteinen tuulivoimala, josta me saadaan sähköä meidän koteihin, ja tämä on regulaatio mahdollistamaan, mutta ei se regulaatio sitä tuota, vaan se on se halu tehdä niitä asioita. No miksi just näitä yhteisöjä ja tätä yhteisöllisyyttä tarvitaan? Mihin ja millä tavalla sitä voitaisiin käyttää ja hyödyntää vielä enemmän? No mun mielestä ilmiselvää on se, että yhteisöjen ääni kuuluu pikkasen kauemmas kuin yksittäisten ihmisten. Et jos sulla on vaikka 1200 ihmistä, jotka jo niin kuin on tullut mukaan siihen ja usein he ovat tahoillaan myöskin jollain tavalla verkottoutuneita ja et on ikään kuin vähän kuuluvuutta siinä yhteiskunnassa. Mutta kyllä se toinen puoli ilman muuta on se, että se on aika yksinäistä touhua, niin kuin mä sanoin tuossa, että me luodaan se niin kuin henki siellä yhdessä, että tässä on niin mieltä ja vaikka me tunnutaan niin kuin kurottavan kuuta taivaalta, niin me voidaan tehdä tai ainakin päästä askel lähemmäs sitä asiaa yhdessä. No mainitsit tuossa, että Lumituuli on edelläkävijä ja haluatte osoittaa tällaista edelläkävijyyttä. Niin kerro vähän, että mihin suuntaan te olette menossa, miten sä näet Lumituulen tulevaisuuden lyhyellä aikavälillä ja ehkä sitten vähän pidemmälläkin. Miten tämä homma ratkaistaan? Mehän ollaan lähdetty liikkeelle siitä, että Suomessa ei ollut saatavilla kuluttajille tuulisähköä, eikä ainakaan niin, että sillä olisi joku suora vaikutus siihen, miten se järjestelmä muuttuu. Tällä hetkellä maailma on aika toisenlainen ja nyt meillähän on niin kuin todella aktiivinen ja vaikeasti ratkattava kysymys, mikä se malli tulevaisuudessa on. Että myös näiden yhteisön täytyy muuttua ja mä luulen, että se malli on nyt ja se mitä Suomeen tarvitaan on se, että kansalaiset pääsee mukaan näihin ison mittakaavan tuulihankkeisiin. Jotenkin sillä tavalla se tuntuu pikkasen omalta. Se voi olla sitä paikallisia osakkuuksia siellä, mutta se voi olla Lumituulen tapa myöskin ihan vaikka kansallinen joku tapa liittyä siihen mukaan. Mahdollisuuksia on siis vielä monia edessäkin päin. Kiitos paljon Mikko ja siirrytään meidän seuraavaan keskustelijaan. Annetaan puheenvuoro meidän toiselle vieraallemme, joka on Eeva Heiskanen. Ole hyvä. Kiitos Saara-Sofia ja jatkan vähän tuosta eteenpäin, mistä Mikko puhui edelläkävijöistä ja pioneereista. Ja he on niinku hyvin tärkeitä tämmöisen uusien markkinoiden avaamisessa ja tämmöisten uusien toimintatapojen luomisessa. Mutta usein nämä edelläkävijät ja pioneerit on ehkä vähän erilaisia kuin tavalliset ihmiset ja he ei välttämättä tarjoa niinku samaistuttavaa kohdetta, jolta tavallinen ihminen niinku voisi omaksua uusia toimintatapoja. Ja nyt erityisesti kun nämä asunto-osakeyhtiöt on niinku hyvin lupaava konteksti näille energiayhteisöille, niin mun mielestä on kehitettävä semmoista kieltä ja tapaa esitellä energiayhteisö, joka puhuttelee ihan tavallisia ihmisiä. Aurinkoenergia, uusiutuva energia yleensä nauttii laajaa kannatusta. Asunto-osakeyhtiössä varmaan odotetaan innolla kustannussäästöjä, vaikutusta asunnon arvoon. Mutta sitten on kysymyksiä, jotka saattaa epäilyttää. Uusi tekniikka, sopimusehdot, juridiset kysymykset voi herättää kysymyksiä. Asumiseen ei haluta mitään edes kuviteltuja riskejä tai edes pieniä häiriöitäkään useinkaan. Ja lisäksi tämä yhteisö on ehkä vähän semmoinen, joka
sellaista asukasta, joka on täällä vain asumassa, niin voi vähän mietityttää, että kuinka tiivistä yhteisöllisyyttä tämä nyt edellyttää ja syntyykö tästä jotain uusia velvoitteita. Ja siinä mielessä minusta olisi tärkeää saada niinku tavalliset ihmiset mukaan ja myös niinku kertomaan kokemuksista ja jakamaan niitä omia näkemyksiä, paitsi niinku isännöitset ja hallitusten jäsenet ja puheenjohtajat, niin myös ihan nämä asukkaat kertomaan kokemuksistaan, että tämä on niinku täysin tavoitettavissa ja tavoiteltavissa oleva asia. No sinä olet Eeva kuluttajatutkimuskeskuksesta, niin miten sä niinku sillä asiantuntemuksella vinkkaisit, että nämä tavalliset kokemukset saataisiin esille? Miten me pystyttäisiin saamaan niitä kokemuksia, joita ihan niillä tavallisilla asukkailla on, just niin kuin sanoit, että ei ainoastaan näillä, jotka ovat tekemässä niitä päätöksiä vaikka siellä hallituksessa? Joo, hyvä kysymys. Tavallisilla ihmisillä on usein niin kuin vähän vaikea mennä puhumaan energiasta. Voi joutua vähän noloihin tilanteisiin, jos ei tiedä kaikkia termejä riittävän hyvin. Ja sen takia mä lähtisin liikkeelle siihen, että sais ensin ihmiset puhumaan keskenään. Tai vaikka jollain kyselyllä tai haastattelulla tai järjestämään joku palautekeskustelu tämän ikään kuin asennuksen jälkeen, niin ihmiset kehittäis niitä mielipiteitä ja sitä sanastoa, jolla voi sitten kertoa asioista eteenpäin. No, maalämpöjärjestelmien markkinoinnissa on myös useinkin nyt hyödynnetty sitä, että asentaja tarjoaa vaikka jonkun alennuksen sellaiselle, joka on valmis isännöimään tai emännöimään sitten semmoista vierailukäyntiä. Eli nämä vierailukäynnit on mun mielestä tämmöinen hyvä tapa ja totta kai sitten myös asioiden levittäminen sosiaalisessa mediassa. Et mun mielestä on hyvin tärkeä esimerkiksi vaikka, että eläkeläisten päiväkeskuksessa olisi tilaisuuksia aurinkoenergiasta, että tämä henkilö olisi kuullut siitä asiasta ennen kuin se tulee yhtiökokouksessa yhtäkkiä niin kuin asialistalle. No, tässä on ihan valtavasti uutta tietoa monelle, joka ei ole niin perehtynyt. Se on varmaan juuri näin, että pitäisi saada niitä tavallisten ihmisten ääniä kuuluviin. Tarvitaanko niin kuin erilaisia ihmisiä siihen keskusteluun? Mainitsit nyt eläkeläiset, jotka voisivat olla yksi sellainen kohderyhmä, mutta onko jotain muita, mitä on kuluttajatutkimuskeskuksessa tunnistettu? No ehdottomasti luottamus voi perustua kolmeen asiaan. Sopimukseen, semmoiseen positiiviseen kokemukseen ja siihen, että on samankaltainen henkilö. Eli me tarvitaan niitä erilaisia lähettiläitä sukupuolen, iän ja koulutustaustan suhteen erilaisia, jotta he vois kertoa, että tämä sopii minulle. Ja koska sinä olet samanlainen henkilö, niin se voi sopia myös sinulle. Eli erilaisia ihmisiä mukaan ja kun sitä tietoa on niin kuin mahdollisimman helposti lähestyttävästi saatavilla, niin silloin siihen keskusteluun on myös helpompi osallistua ja myös siihen päätöksentekoon. Kiitos paljon Eeva sinulle näistä näkemyksistä ja eiköhän me siirrytä eteenpäin Sanniin. Sanni on asiakas- ja sidosryhmäpäällikkö Elenia Verkko Oy:ssä. Kovasti tervetuloa ja ole hyvä. Kiitoksia. Mukava olla täällä puhumassa energiayhteisöistä. Energiayhteisöt on tulossa mukaan ilmastotekoihin ja käynnissä olevan energiamurrokseen ja sitä varten me tarvitaan älykäs sähköverkko. Me ollaan Suomessa hyvässä asemassa siinä, että meillä on täällä kattava sähköverkko ja hyvät verkkopalvelut. Me ollaan niin Euroopassa kuin maailmalla edelläkävijöitä ja suunnannäyttäjä tämän sähköverkon kehittämisessä, sen varmuudessa, älykkäässä mittaamisessa ja ylipäätään palveluissa, mitä asiakkaille tarjotaan. Perusta meillä on siis hyvä. Näihin sähköverkkoihin ja verkkopalvelun uudistamiseen on investoitu määrätietoisesti viime vuosien aikana. Ja me ollaan sen ansiosta pystytty liittämään meidän sähköverkkoon ihan huima määrä uusiutuvaa energiaa. Ja tämä määrä on tulossa kasvaa ihan huomattavasti vielä tulevaisuudessa. Volyymi tulee tuulivoimasta, mutta myös tällä pientuotannolla on ollut valtava kasvu. Eli aurinkoenergia selkeästi myös kiinnostaa. Ja nyt on mukaan tulossa nämä energiayhteisöt. Ja me uskotaan kyllä Eleniassa, että nämä energiayhteisöt on tämä osa luonnollinen jatkumo tälle energiamurrokselle ja halutaan olla tukemassa näiden energiayhteisöjen syntyä ja kehittymistä tarjoamalla sinne neuvontaa, tukea, palveluita ja ennen kaikkea se sähköverkko ja ne verkkopalvelut niiden energiayhteisöjen käyttämiseen. Näiden verkkopalvelujen rooli näissä tulevaisuuden
niin kuin ilmastoteossa ja energiamurroksessa on aivan keskeinen. Mutta pakkohan meidän on myöntää, että mehän täysin edes vielä tiedetä, että mitä kaikkea siltä verkkopalveluilta ja ylipäätään siltä verkolta tullaan vaatimaan. Mutta aivan varmasti me tulevaisuudessakin kannetaan meidän vastuu ja kehitetään näitä sähköverkkoja ja meidän palveluita tälle yhteiskunnan ja asiakkaiden ja myös näiden energiayhteisöjen vaatimusten mukaisesti. No, jos ajatellaan jotakuta teidän asiakasta tai jotakuta, joka ehkä pohtii asiakkuutta teillä, niin mitä konkreettista voit sanoa, että Elenia on tehnyt nimenomaan näiden yhteisöllisten ratkaisujen edistämiseksi? No nyt energiayhteisön edistämisessä on ajateltu, että nyt ensimmäisenä me tarvitaan lisää tietoa. Et edes googlettamalla ei löydy tarpeeksi hyvää tietoa. Ja me ollaan nyt julkaistu kesäkuussa energiayhteisökäsikirja, mikä on kirjoitettu nyt sitten, ajettiin asiantuntijoita meidän talon ulkopuoleltakin kirjoittaa, eli VTT:n kanssa yhteistyössä kirjoitettu käsikirja, mikä kertoo nyt, mikä on energiayhteisö, auttaa, miten se perustetaan. Ja siinä on käsitelty nyt 3 eri energiayhteisömallia, eli tämä kiinteistön sisäinen energiayhteisö on yhtenä, sitten hajautettu energiayhteisö tulee sieltä toisena, ja sitten kolmantena on tämä kiinteistörajat ylittävä energiayhteisö. Ja tällä me halutaan luoda tietoisuutta lisää, koska mä uskon, että se on se, mitä me tarvitaan ehdottomasti lisää, että nämä kansalaisten energiayhteisöt lähtee. Että niin kuin mä sanoin, että meillä on hyvä perusta, meillä on halu investoida, meillä on todellakin Suomessa osaamista, teknologiaosaamista ja ylipäätään osaamista kehittää asioita. Sitten meillä on asiakkaat kiinnostuneita uusiutuvasta energiasta, niin nyt me tarvitaan ymmärrystä ja tietoa energiayhteisöstä, niin sillä me saadaan energiayhteisöt sitten kasvuun. Onko tämä teidän opas jossain löydettävissä, jos joku innostuu nyt tutustumaan? On löydettävissä, että elenia.fi ja energiayhteisöt, sieltä löytyy muutakin tietoa, että sinne lukee, on yritetty kansankielellä kertoa ja kuvittaa tämä asia. Kuulostaa oikein hyvältä. No, jos ajatellaan verkkojen toimintaa, niin ihmiset pitää tärkeänä, että se on mahdollisimman tasapuolista. Eikö vaan? Reilua kaikille asiakkaille. Onko tämä ollut sellainen asia, mikä Eleniassa on ollut esillä? No joo, meille tulee, kun ollaan tämmöinen luonnollinen monopoli, niin meille tulee ihan jo laista, että meidän tarvii toimia kaikille asiakkaille tasapuolisesti ja syrjimättömästi. Ja ilman muuta meidän kaikessa kehityksessä ja kaikissa palveluissa tämä huomioidaan. Ja myös tässä alan kehityksessä halutaan olla huomioimassa sitä, että tämä tasapuolisuus ja syrjimättömyys säilyy, kun lähdetään kehittämään erilaisia uusia asioita, esimerkiksi näitä energiayhteisöjä, että huomioidaan eri toimintaedellytykset niin kaupungissa, maaseudulla kuin taajamissa ja pysytään huomioimaan sitä, että tosiaan ne toimintaedellytykset siellä säilyy. Että se on tärkeä asia ja kaikki palveluthan meille, kaikille asiakkaille on samat, että ja myös esimerkiksi uusiutuvaan liittyen, niin meillä on jo meidän asiakaslupauksena palvella ilmaiseksi asiakkaita ja turvallisesti liittää pientuotanto meidän sähköverkkoon. Eli voiko tulkita, että teidän näkökulmasta ja myös niiden tulojen näkökulmasta, joita teille tulee, niin tämmöinen hajautetumpi tulevaisuus on ihan toivottava? No kyllä, me halutaan olla näissä ilmastoteoissa mukana ja mahdollistamassa se, että ihmiset pystyy käyttämään omaa aurinkoenergiaa tuottaan itse. Eli ehdottomasti halutaan olla siinä mukana ja viemässä sitä eteenpäin. Eli tällainen joskus kuultu ajatus siitä, että hajautetumpi tuotto olisi niin kuin verkkoyhtiöille esimerkiksi huono asia, niin se ei ehkä enää ole ihan paikkaansa pitävä. No ei se missään nimessä huono asia ole, että totta kai asiakkaat, joilla on kulutusliittymä, niin jos se haluaa itse tuottaa osan sähköstään sen käyttää, niin se on ihan vallan hieno asia. Just näin, ja sitä kohti halutaan kaikki mennä. Kyllä. No, nyt joitakin tällaisia ensimmäisiä kokemuksia on jo näistä energiayhteisöistä asunto-osakeyhtiöissä. Pystytkö sä kertomaan jotakin kokemuksia, esimerkkejä, mitä nyt tähän mennessä on nähty? No, meillä valitettavasti vielä ei ole tämmöistä niin kuin kiinteistön sisäistä energiayhteisöä meidän verkossa. Ja me ei valitettavasti ole vielä pystytty tarjoamaan palveluna tätä kiinteistön
hyvityslaskentaa, mikä osaltaan mahdollistaa sen. Eli se on tullut vuoden alusta voimaan, että verkkoyhtiöt on pystynyt tarjoamaan tämän hyvityslaskennan, mikä sitten osaltaan sen kiinteistön sisäisen energiayhteisön perustamista helpottaa ja mahdollistaa. Ja meillä se on vielä kehitysvaiheessa. Sen eteen kovasti tehdään töitä, että me pystytään se lähiaikoina tässä julkaiseen, mutta muu järjestelmäkehitys on ollut siinä vaiheessa vielä, että josta saatu vielä ulos. Sen tiedän, että kysymyksiä on tullut muutamia kiinteistöiltä, ei kyllä niin kuin jonoksasti, mutta mä luulen, että tämäkin just on sitä, että kun me saadaan tätä viestiä ja kerrotaan enemmän tästä asiasta ja saadaan tätä ymmärrystä, niin myös kiinteistöt lähtee mukaan. Et aika uusi asiahan tämä vasta on, että vasta vuoden alusta tullut voimaan, että ei vielä senkään takia semmoista niin kuin ole vielä ollut ruuhkaa näissä kysymyksissä, mutta mahdollisimman pian mekin meidän kaikki palut laitetaan siihen kuntoon, että saataisiin sitten tarjottua näille hyviä palveluita. Kyllä, ja siis just sen takia tämäkin keskustelu on niin valtavan kiinnostava ja innostava, koska se potentiaali on suuri ja ihmiset varmaan lähtisivät mukaan, kun olisi parempi tieto ja ymmärrys ja myös vähän niitä kokemuksia siitä, että mitä se parhaimmillaan voi olla. Kiitos paljon Sanni sulle. Kiitos. Mennään seuraavaksi eteenpäin ja meillä on seuraavaksi vuorossa Pertti Järventausta, professori Tampereen yliopistosta. Ole hyvä. Kiitoksia. Joo, tosiaan energiayhteisöstä voitaisiin lähteä liikkeelle siitä, että tämä on niin kuin Euroopan unionin uuden sähkömarkkinadirektiivin mukanaan tuoma uusi oikeudellinen toimija tähän energiamarkkinaan. Sähkömarkkinadirektiivin keskeinen näkökulma on asiakkaan roolin korostaminen, asiakkaan roolin vahvistaminen. Nämä energiayhteisöt on yksi ilmentymä siitä, miten sitä asiakkaan roolia tai asiakkaiden roolia yhdessä voidaan vahvistaa ja mahdollistetaan sähkön käyttäjille, asiakkaille yhdessä hankkia uusiutuvaa energiaa, erilaisia varastointiratkaisuja, sähköautojen latauspalveluja, joustopalveluja, eli sitä yhteisöllisyyttä ja paikallisia ratkaisuja. Et taustalla tietysti on se, että tässä meillä on se 10-15 vuotta aikaa tähän energiamurrokseen myötä vastata ilmastonmuutoksen haasteisiin ja me tarvitaan kaikki toimenpiteet, joilla tätä uusiutuvaa energiaa pystytään lisäämään. Ja tällä, niin kuin Mikkokin esitti, niin se, että asiakkaat osallistuu näihin investointeihin entistä enemmän, me saadaan lisättyä sitä kautta sitä uusiutuvaa energiaa tähän koko energiajärjestelmään. Mutta tosiaan energiayhteisöjä on hyvin erilaisia ja niin kuin Sannikin toi esille näitä erityyppisiä yhteisöjä. Mutta jos me puhutaan vaikka kiinteistön sisäisestä energiayhteisöstä, niin taloyhtiöt, asunto-osakeyhtiöt on luontaisia yhteisöjä ja itse asiassa ne on jo energiayhteisöjä tänä päivänä lämmityksen osalta. Monessa tapauksessa kaukolämmitys hoidetaan yhdessä tai tehdään se maalämpöratkaisu yhdessä. Ja niin kuin meidän pitäisi nähdäkin, että jos me sen lisäksi, että on tämä hyvityslaskentapalvelu yhtenä vaihtoehtona, joka astui nyt vuoden alussa voimaan, niin jo vanha sähkömarkkinalakikin ja edelleen on mahdollista tehdä ratkaisuja, jotka perustuu niin sanottuun takamittarointiin, jolloin se taloyhtiö voi hankkia yhteishankintana sen koko sähköenergiansa, se hankkii sen lämpöenergiankin, sillä on yksi verkkoliittymä ja sitä hoidetaan niin kuin keskitetysti siinä taloyhtiössä. Siihen yhdistyy pihalla olevien sähköautojen latauspalvelut, lataustehohallinta. Uusissa kohteissa tänä päivänä pitää mitata myös huoneistokohtaisesti vesimittaukset. Eli niin kuin yhdellä automaatiojärjestelmällä, yhdellä sisäisellä järjestelmällä me voidaan saada huomattavasti tehokkaammin toimiva ja kustannustehokkaammin toimiva järjestelmä. Ja niin kuin laskelmien mukaan, niin tämän tyyppinen kiinteistön sisäinen energiayhteisö niin voi olla tuhansia euroja vuodessa edullisempi ratkaisu kuin nykyiset mallit tai jopa tämä hyvityslaskentamalli. Isommissa kohteissa voidaan puhua viisinumeroisesta luvusta, mitä se vuositasolla voisi olla kustannussäästönä, jos me todella hyödynnetään energiayhteisössä tämä sektoriintegraatio, eli sähkö, lämmitys, liikenne ja niiden yhdistäminen siinä yhteisön toiminnassa. Ja nämä tämmöiset paikalliset ratkaisut on sitten myös niitä, joissa nämä automaatiojärjestelmätoimittajat, palvelutarjoajat pystyy rakentamaan ratkaisuja, jotka sitten on niitä vientiliiketoiminnan ratkaisuja. Et meidän pitää sen lisäksi, että me tehdään tätä suomalaista järjestelmää, niin koko ajan katsoa myös, että mistä me tehdään niitä uusia tuotteita, joita maailmalle voidaan myydä. Ja nyt sitten tämän direktiivin myötä nämä energiayhteisöt on uusi markkina-alue. Se on siellä eurooppalainen markkina-alue. Tällaisia on USA:ssa, täällä on Aasiassa, jonne sitten suomalaiset toimijat,
voisi mennä digitaalisilla palveluilla tarjoamaan uusia ratkaisuja. Mm. No nimenomaan myös tämä EU:n puhtaan energian paketti mahdollistaa tätä osallistavampaa toimeenpanoa ja myöskin palvelut ja teknologiat tässä koko ajan kehittyy. Mutta mitä jos ihan kaikille ei ole tämä sähkön jakelu tuttua, niin miten sä kuvailisit sitä, että miten tätä sähkönjakeluinfraa, julkista sähkönjakeluinfraa voitaisiin parhaiten nyt hyödyntää, kun näitä mahdollisuuksia, mitä mainitsit, niin maailmassa nyt on? Et tosiaan, jos energiayhteisön näkökulmasta katsotaan, niin meillä on näitä kiinteistön sisäisiä energiayhteisöjä, siellä erilaisia ratkaisuja, eli kiinteistön sisällä tai kiinteistöryhmä, joka on siis vierekkäin olevat kiinteistöt, joilla on sama hallitsija, niin pystyy rakentamaan omia ratkaisuja. Sitten on näitä paikallisesti hajautettuja yhteisöjä, jotka toimii hyvin lähellä toisiaan, mutta on yhteydessä toisiinsa sen yhteisön toiminnassa sen julkisen jakeluverkkoyhtiön verkon kautta. Ja sitten on puhtaasti hajautettuja yhteisöjä, voi olla tämmöinen valtakunnallinen tuulivoimala, joka sitten yhdistää näitä yhteisön jäseniä. Mutta tämmöisessä paikallisessa hajautetussa yhteisössä, esimerkiksi yhden muuntopiirialueella, niin siinä se jakeluverkkoyhtiön verkko ja jakeluverkkoyhtiö on yksi kumppani tässä energiayhteisössä. Se tarjoaa sen infra-alustan, jonka päällä tämä yhteisö voisi toimia niin, että siinä paikallisesti tapahtuu tiettyjä energiansiirtoja. Voidaan hankkia se yhteinen aurinkovoimala siihen lähipellolle ja hyödyntää sitä jo olemassa olevaa verkkoa jakeluverkkoyhtiön kanssa. No, ihmisiä tietenkin kiinnostaa hinta ja erityisesti tämän siirron hinta on jatkuva julkisen keskustelun aihe. Jos ajatellaan, että siirrytään tämmöisiin yhteisöllisempiin energiatuotantotapoihin, niin miten varmistetaan, että tämän julkisen verkon kustannus on niin kuin oikeudenmukaisella tasolla? Mä lähtisin oikeastaan siitä, että niin kuin ylipäänsä tässä keskustelussa ja niin kuin lähdetään tästä hinnoittelusta, niin tämmöinen avoimuus ja läpinäkyvyys olisi hyvin keskeinen asia. Eli silloin, jos se yhteisö toimii sen julkisen jakeluverkon yli, eli hyödyntää julkista jakeluverkkoa, niin siitä pitää tietty ilman muuta verkkopalvelumaksu maksaa, mutta että siihen voisi muodostua joitain kannusteita, on ne sitten verotuksen kautta tai sitten sen verkkopalvelun hinnoittelun kautta. Euroopassa on erilaisia malleja tähän rakennettu. Mutta tässä voisi oikeastaan ajatella, että voitaisiin soveltaa nykyisen sähkömarkkinalain 57 pykälää, joka tarkoittaa sitä, että joka sanoo ihan suoraan, että sähkön käyttäjälle pitää esittää erittely siitä, mistä sähkönjakelun hinta muodostuu. Ja nyt sitten tämmöiselle yhteisölle, yhtä lailla kaikille asiakkaille, olisi luontevaa, että kerrotaan, mitä kustannuskomponenttia siihen sähkönjakelun hintaan sisältyy. Me puhutaan lainsäädännöllisestä monopolista, niin olisi hyvin luontevaa, että kun se asiakas euron maksaa, niin kuinka monta senttiä siitä eurosta menee siihen verkkoinvestointeihin, paljonko operatiivisiin kustannuksiin, paljonko verkostohäviöihin, paljonko kantaverkkopalvelumaksuihin ja paljonko omistajalle, niin kuin pitää mennä myös omistajalle tietty osuus. Ja tämän avaaminen asiakkaille niin varmaan lisäisi tämmöistä läpinäkyvyyttä kaiken kaikkiaan, mutta erityisesti silloin, jos me halutaan energiayhteisöjen toimivan tämän jakeluverkon yli, niin tämä on niin kuin ehdoton edellytys, jotta se yhteisö ymmärtää, että tämä verkko maksaa, tästä pitääkin maksaa, ja sitten pitää se oikeudenmukainen maksu maksaa sille verkkoyhtiölle, ja se on myös sitten niille muille asiakkaille läpinäkyvä, että mitä siitä maksetaan. Mm. Eli tässä myös just se tiedon saaminen ja mahdollisimman avoin tiedottaminen on ihan keskiössä, että ihmiset tietää, mistä ollaan päättämässä. Se on myös oma kokemukseni, mikä tulee tähän sähkön siirtohintakeskusteluun. Kiitos kovasti, Pertti. Seuraavaksi meillä on vuorossa MTK:n edustaja Anssi Kainulainen, energia-asiantuntija. Tervetuloa, ole hyvä. Kiitoksia. Suomessa on maaseutu perinteisesti elänyt yhteistyöstä. Jos me ajatellaan tätä niin kuin energiayhteisökeskustelua, niin voi sanoa, että ideologisesta näkökulmasta tämä ei sisällä kovin paljon uutta. Suomalaiset maaseudun ihmiset on jakaneet resursseja kautta historian. Ja siitä näkövinkkelistä niin mä näen, että
erityisesti maaseudulla on hyvät edellytykset lähteä toteuttamaan energiayhteisöjä. Ja siellä on totuttu siihen, että porukalla tehdään, saadaan sellainen tulos, mihin ollaan itse tyytyväisiä. Voi olla niin, että näitä energiayhteisöjä syntyy aika erilaisia Suomeen. Ja pohjimmiltaan tässä on meidän näkövinkkelistä pitkälti kysymys siitä, että paikalliset resurssit pystytään jakamaan tehokkaasti. Tässä on hyvät edellytykset edetä siinä, että me saadaan lisää uusiutuvaa aurinkovoimaa, biokaasua, miksei tuulivoima omalta osaltaan on, mutta ehkä niin kuin voi sanoa, että erityisesti biokaasu ja aurinkovoima tulee olemaan tässä niin kuin niitä sellaisia, että jos niitä ei maaseudulle synny, niin voi olla muuallekin synnyttämistä. Eli kyllä tämä on ilman muuta niin kuin sellainen uusi yhteisen tekemisen paikka. Tässä haetaan näitä malleja, mutta että meidän uskomus on, että nämä lähtee yleistyä tästä, kun saadaan pelisääntöjä pikkusen selväksi ja ehkä sitten saadaan pikkusen malleja myös siihen, että miten pystytään tekemään yhteishankintoja, osallistamaan niitä ihmisiä siihen juttuun ja ennen kaikkea saamaan aikaan sitä paikallista innostusta. Et ilman näitä aktiivisia paikallisia ihmisiä, niin eihän näitä synny. No, MTK on puhunut hajautetun energiatuotannon puolesta jo pitkään. Miksi tämä on MTK:lle just sen luonteva näkökulma energiatuotantoa? Ja mainitsit, että nimenomaan siellä maaseudulla on paljon potentiaalia. Mihin se perustuu, että erityisesti harvemmin asutuilla alueilla? Maaseudulla on tilaa. Se on yksi ihan luontainen juttu. Sitten toisaalta Suomessa on totuttu elämään aika niin kuin sanotaan, että 4 vuoden aikaa vaihtelevat kelit, pitää pystyä saamaan energiaa silloin, kun sitä tarvitaan, sellaisessa muodossa, kun sitä tarvitaan. Ja tietysti kyllähän se, niin kuin se, että nämä maaseudun ihmiset ovat aikaisemminkin joutuneet pitkälti huolehtimaan siitä, että pärjäävät siellä, niin tämä on sellainen pohja, joka mahdollistaa tämän. Ja kun me ajatellaan tätä niin kuin sitä hyvin paikallista näkövinkkelistä. Hyvin todennäköisesti meidän sääolot tulee äärevöityä jatkossakin. Meillä tulee erityyppisiä myrskyjuttuja, niin tämä voi olla myös niin kuin paikallisyhteisötasolla energiahuoltovarmuuden varmistamisen tapa. No, me puhuttiin tässä aikaisemmin taloyhtiöistä, jotka on niin kuin sellainen luonteva energiayhteisö jo valmiiksi. Niin jos me ajatellaan maaseutua, niin siellä on toisen tyyppistä asumista, pientaloasumista, omakotiasumista. Mitä se tarkoittaa käytännössä, että jos muodostetaan tällaisia yhteisöjä niin, että ylitetään tontin rajoja? Joo. Tämä tontin raja on tietyllä tavalla tässä, niin kuin voi sanoa, että se on hallinnollinen raja. Et jos ajatellaan, että nämä vaikkapa kiinteistön omistaja asuu omalla kiinteistöllä tai vuokrakiinteistöllä ja sitten tällainen niin kuin ajatellaan tämmöinen energiayhteisö, yhteisinvestointi tulisi toisen kiinteistön puolelle, niin tietysti se, että se energia pystytään siirtämään toiselta kiinteistöltä toiselle, niin on oltava mahdollinen. Ja nythän lainsäädäntöä ollaan muuttamassa siihen suuntaan, että se on aikaisempaa helpommin mahdollinen. Tämä on oikeastaan semmoinen, jos me ei päästä kiinteistön rajaa yli, niin energiayhteisö ei voi oikeastaan tuolla hajautetun kiinteistörakenteen olosuhteissa toimia. Siinä mielessä tämä kiinteistön rajan ylittäminen, kun se mahdollistetaan, niin sitä kautta vasta avautuu se keskustelu, että onko niin tämä porukalla tekeminen tosiasiallisesti mahdollista. Onko jotain kokemuksia, minkälaisia haasteita tällä hetkellä on ollut, jos on ollut vaikka innokkaita, jotka on halunnut edistää tontirajat ylittävää yhteisöllisiä ratkaisuja? Mä sanoisin, että ehkä aikaisempi säädösmaailma ei niinkään ole haastanut pohtimaan vaihtoehtoja, vaan se on ollut enemmänkin semmoinen suoraviivainen, että näin maailma on. Et tulevaisuudessa meillä tulee olemaan enemmän asiakkaalle valinnan vaihtoehtoja, joka sitten tarkoittaa sitä, että osaavat ihmiset lähtevät pohtimaan niitä vaihtoehtoja. Missään tapauksessa nämä energiayhteisöt eivät ole niinku semmoinen, että nämä ottaisi energiamarkkinan nyt haltuunsa ja kaikki tekee näitä huomenna. Ei se niin mene, vaan kyllä se on niin kuin pitkälti lähtee siitä, että osaamisen kautta pikkuhiljaa ne yleistyvät.
Jos niistä on niitä paikallisia hyötyjä, niin silloin ne yleistyvät. Jos niistä ei ole, niin sit niitä ei tule. Mun mielestä tässä mennään niin kuin askel markkinaehtoisen suuntaan. Kyllä. Se, että hyödynnetään tällaisia ratkaisuja, jotka toivottavasti tulee koko ajan lähemmäs ihmisiä ja yhä useammalle mahdolliseksi, niin minkälaisia hankintoja se edellyttää ja miten voisi ajatella, minkälaista potentiaalia näyttää siis yhteishankinnoissa, jos on vaikka tällaisia pientaloasujia siellä maaseudulla? No varmasti on näin, että kun puhutaan energiasta, niin se ei kukaan halua energiaa sinänsä. Halutaan asioita, joita energia mahdollistaa. Ja nämä yhteishankinnat niin on ilman muuta niin kuin se on niin kuin tapa hakea sitä tehokkuutta. Tehokkuutta paikallisten resurssien hyödyntämiseen, tehokkuutta hankintoihin. Täyttää yhteisesti sitä tarvetta, mikä sille energialle on. Se on paikallisesti erilainen eri paikoissa, eri kuluttajilla. Ja se on tapauskohtaisesti sitten katsottava, että paljonko tarvitaan ja minkä muotoista energiaa. Mutta varmasti tässä sähkö on niin kuin kärjessä menee ja lämmitys on oma asiansa, mutta että nämä on sellaisia niin kuin yhteishankinnat ovat paikallisesti räätälöitäviä asioita. Yksi ei sovi kaikille. Ei ole olemassa valmista pakettipatettiratkaisua, mutta tietoa varmaan tarvitaan tältäkin osin lisää. Joo, tietoa ja sitten kykyä myös kilpailuttaa. Aivan, se on ihan oma taiteenlajinsa tämä kilpailutus. Kiitos Anssille. Ja sitten meillä on meidän viimeinen, mutta ei tietenkään vähäisin keskustelija vielä jäljellä, johtava asiantuntija Petri Pylsy Kiinteistöliitosta. Tervetuloa ja ole hyvä. Kiitos paljon ja tosi mukava olla täällä tänään. On ollut hieno huomata, että tosi kiinnostavia asioita on jo noussut tässä kohtaa esiin ja tosi mielenkiintoista ollut seurata tosi hyviä huomioita siitä. Meilläkin Kiinteistöliittoyhteisössä meillä on noin 30 000 taloyhtiöä ja pari miljoonaa ihmistä siellä asuu ja möllöttelee näissä taloyhtiöissä. Ja kun me tätä joukkoakin tässä kun on havainnoitu, niin kyllä nämä energia-asiat siellä kiinnostaa. Ja totta kai se euro nousee aika kärkeen siellä, mistä se keskustelu lähtee matkaan mukaan. Totta kai yhtä lailla siinä on se, että se luotettavuus, mitä Evakin toi tuossa hyvin ilmi, mutta yhtä lailla ympäristöasiat niin nousee sieltä esiin. Ja miten tässä on käynyt hyvin ilmi se, että se asunto-osakeyhtiö on tosi luontaisa tämmöinen yhteisöllinen toimija, kun siellä on täytynyt jo tehdä asioita yhdessä. On sitä lämmitystä ja vettä ja kiinteistöhuoltoa. Eli siellä on toivon mukaan opittu jo niitä toimintatapoja. Niin tässä on mun mielestä tosi tärkeää, niin kuin Evakin nosti, että ei välttämättä takerruta siihen energiayhteisötermiin, että ei suotta lähdetä perustamaan energiayhteisön vuoksi ja tavallaan ei luoda uusia tämmöisiä hallinnollisia malleja jo suhkot hyvin toimivan asunto-osakeyhtiön sisään. Ja tässä on tosiaan tullut hyvää uutta mahdollista toimintaa sinne tehtyjen lainsäädäntömuutosten kautta, että vaikkapa sitä aurinkosähköä pystytään tehokkaammin hyödyntämään siellä yhdellä taloyhtiöllä. Ja varmaan sitten niitä seuraavia askelia on pohtia, että hei, löydetäänkö me keinoja, miten siellä naapuritaloyhtiöt vois vaikkapa helpommin tehdä yhteistyötä. Ja onko siellä jotain lainsäädännöllisiä asioita, mitä meidän täytyy pohtia ennen kaikkea sieltä sähkömarkkinalainsäädännön kautta, että sitten jos ollaan lämmön puolella, niin siellä ei meillä ainakaan tällä hetkellä ole sellaisia. Ja tietysti on tärkeää, kun mietitään tätä EU-tason keskustelua, että pidetään mahdollisuudet avoimena, ettei luoda sitä kautta turhaa lainsäädäntöä sinne matkaan mukaan. Totta kai tämä viestintä, neuvonta on tosi tärkeä juttu ja juuri tämä mahdollistaminen myös sitä kautta, että on tosi selkeä, että tämmöistä me halutaan, niin näillä askelilla meidän pitää silloin toimia, ettei olisi epäselvyyttä siellä, joka sitten heijastelee totta kai sinne asunto-osakeyhtiöiden päätöksentekoon myös. No nythän asunto-osakeyhtiöissä on mahdollista muodostaa kiinteistön sisäisiä energiayhteisöjä. Minkälaisia kokemuksia teille on tullut, minkälaisia reaktioita siellä asunto-osakeyhtiöissä on ollut? No, kokemuksia tässä myös odotellaan, että kun tulisi vähän enemmän niitä, totta kai tuolla on asioita kokeiltu. Oma ymmärrykseni on, että ne on ollut positiivisia ne fiilikset, mitä sieltä on syntynyt, kyllä. Mutta katsotaan, että
miten tämä lähtee tästä etenemään, mutta herättänyt selkeästi kiinnostusta kyllä, että kun pystytään enemmän saamaan irti siitä taloyhtiön aurinkosähköjärjestelmästä. No, jos asunto-osakeyhtiö on tällainen energiayhteisö ja muodostaa sellaisen, niin avaa vähän, miten se päätöksenteko käytännössä menee. Kuka tekee päätöksiä, minkälaisella valmistelulla ja prosessilla? Totta kai osakkaat tekee päätöksiä siellä yhtiökokouksessa. Ihan tuttuun tapaan, että enemmänkin siinä kannattaa lähteä ihan liikenteeseen siitä, että hei, monesti tämä heijastuu tässä kohtaa vaikkapa sinne aurinkosähköjärjestelmän hankintaan, niin silloin lähdetään valmistelemaan aurinkosähköjärjestelmän hankintaa, jossa sitten mukana pidetään koko aika, että vaikka tämä niin sanottu hyvityslaskentamenettely siinä matkassa mukana. Ja sitten siellä tulee niitä nyansseja, että puhutaanko tämmöisestä tavanomaisesta hankkeesta, mitä ollaan tekemässä taloyhtiössä. Miten itse olen ymmärtänyt, että tämmöinen perusaurinkosähköjärjestelmä, joka mitoitetaan siihen omaan kiinteistön kulutuksesta vasten, niin menisi tämmöiseksi tavanomaiseksi hankkeeksi, eli voitaisiin ihan enemmistöpäätöksellä tehdä asioita. Mutta totta kai siellä hallitusisännöitsijä pitää valmistella huolella hanketta, ja juuri tämä keskustelu ja viestintä siellä, että ei tuoda vaan päätettäväksi asioita, vaan käydään tätä hyvää dialogia, ja että tämmöistä pohditaan ja keskustellaan, että siellä on niitä keskustelutilaisuuksia ja sitten on se yhtiökokous, missä tehdään niitä hankintapäätöksiä. Eli jälleen kerran se, että on tietoa saatavilla ja ymmärrettävästi ja avoimesti kerrotaan, että mistä ollaan päättämässä. Mainitsit tuossa tuon hyvityslaskennan ja se on varmaan yksi tällainen esimerkki, että jos on useampia asunto-osakeyhtiöitä, niin miten ne tulee sitten vaikka talokohtaisesti nämä hyvityslaskennat. Onko jotakin muita tällaisia erityisiä kohtia, joita haluaisit mainita, tai nykyisen sääntelyn pullonkauloja, jotka on esteenä sille, että näitä mahdollisuuksia ei hyödynnetä vielä tän enempää? No, ehkä semmoinen on hyvä huomioida, että meillä on tosiaan asunto-osakeyhtiöitä on tosi pitkään, mutta että sitten siellä, että miten taloyhtiöt keskenään on vähän harjoitellut tätä yhteistyötä, niin tuolla on aikojen saatossa perustettu tämmöisiä aluelämpöyhtiöitä. Nyt ne on aika pitkälti ehkä nykyään tämmöisiä kiinteistöhuoltoisännöintiin keskittyneitä. Mutta mitä oppia sieltä voidaan löytää? Mikä on toiminut, mikä on ollut vähän hankalaa, vaikeaa? Ja sitten yhtä lailla ehkä toinen esimerkki on tämmöiset pysäköintiyhtiöt. Et useampi taloyhtiö on hoitaa sitä, että miten on ratkaistu taloyhtiöiden pysäköinti. Et sieltä hakee vähän oppia tähän yhteistyöhön taloyhtiöiden kesken, ja sitten sitä lähtee ehkä limittämään tähän energiayhteisöasiaan. Mutta sitten jos mietitään vaikka asunto-osakeyhtiölakia, niin itse ajattelen niin, että olisi tosi tärkeää, että kun siellä puhutaan näistä tavanomaisista hankkeista, että siellä lähdettäisiin tietysti pitämään aina mielessä, että meillä olisi kokonaiskustannuksiltaan tämmöisiä hyväksyttäviä ja hankkeita, mistä siellä mietittäisiin, mutta että ei jäätäisi liikaa ja ripustauduttaisi tähän tavanomaisuuden käsitteeseen, kun mietitään eri teknisiä vaihtoehtoja, joka sitten voi tehdä aika raskaaksikin niitä päätöksentekomalleja. Et edelleen kuitenkin enemmistöpäätöksiä pitää tehdä, mutta ei niin, että ajauduta tilanteeseen, jossa on kuitenkin ihan tämmöinen kaikille hyvää työttävä ratkaisu, mutta jos jollakin on jää nyt vähän sitten, että ei tiedä, että mikä tässä se hyöty on, niin voi sitten yksittäisesti torpata hankkeen. Eli kestävän kehityksen 3 hyvää peruspilaria noudattaen myös tässä ympäristö, sosiaaliset vaikutukset ja myös se talous huomioitana. Kiitos paljon Petri ja oikein paljon kiitoksia teille kaikille kiinnostavasta keskustelusta. Ainakin tuli selväksi se, että jos ilmastonmuutosta halutaan torjua, niin tämä energiamurroksen mahdollisuuksien hyödyntäminen täysmääräisesti on siihen aivan keskeinen keino. Jokainen voi tietenkin omalta osaltaan miettiä, voiko hankkia sähköautoa tai aurinkopaneeleita tai älyratkaisuja, mutta ne ei yksin riitä eikä ole kaikille mahdollisiakaan. Joten tällaiset yhteisölliset ratkaisut, energiayhteisöt ja niiden hyödyntäminen on iso mahdollisuus meille, jonka EU:n puhtaan energian paketti meille mahdollistaa. Ja nyt meidän pitää huolehtia, että meidän kansallinen lainsäädäntö myöskin on nimenomaan mahdollistamassa eikä asettamassa rajoitteita tai pullonkauloja tai esteitä niille hyville ratkaisuille, joista ollaan tänään kuultu. Kiitoksia kaikille ja jatketaan keskustelua muilla foorumeilla.